Dodi, nyt meillä on uusi moottori. Ja edelleen on pysytty alumiinilohkossa. Sitä on hyvin monet tuossa kysellytkin, että tulooko rautalohko, niin ei tule. Meille ei kuulemma rautalohkoista moottoria tule ihan painosta johtuen. Ja jos käydään pikaisesti speksit läpi, jotta mitä on nyt tehty tänä vuonna, niin kampiakseli on nyt sitten 2.8. Eli meillähän oli viime vuonna 3-litrainen ja nyt tehdään 2.8 ihan vaan sen takia, että saadaan pikkusen värinätaipumusta, harmonista värinää vähemmälle, koska viime vuonnahan meillä oli sitä pulttien löystymistä ja muuta niin kuin siihen liittyvää hommaa. Ja muuten konstruktio on hyvin lähelle samaa kuin mitä viime vuonna, mutta männäthän meillä oli viime vuonna Visekot 8,5 rutulla. Nyt meillä on 9 rutulla olevat Diamond Pistonsin männät, jotka on 2.8 erikoistilattuja. Max Speedingin 103-vitoset veivit löytyy edelleen. Laakerit on Glykoa sekä kiertokangilla että runkolinjassa. 3-litrasen eli M54 öljypumppu. Sitten se M3 öljypumpun kettingin laahain löytyy. Ja sitten dekkitason puolelta löytyy Athenan liekkirengastiiviste, eli samanmoinen kuin mikä oli viime vuonna. Viimevuotisessa moottorissahan meillä oli 12 milliset kovat pinnapultit, nyt meillä on 10 milliset arpit. Ihan vaan siitä syystä, että toi kansipahvin keskittäminen on huomattavasti paljon helpompaa, kun ei tarvitse alkaa kairaamaan niitä pultireikiä suuremmaksi. Eli se menee siitä niin kuin nätisti nips naps. Ja se vanha tuttu klassinen alumiinilohkon kierteen korkkaaminen on eliminoitu erinäisillä konsteilla. Ja tai kokeillaan ainakin. Ja sitten kansipuolella meillähän on nyt samanmoinen 2.8 eli M52P28 TU kansi, mikä oli viime vuonnakin, mutta tämä on eri. Tämä on nyt purkumoottorista otettu. Kanavat on vakiot. Nokat on nyt tehty Pajavorksilla turbokäyttöön huomattavasti paljon jyrkemmät ja korkeammalla nostolla olevat. Ja sitä kautta myöskin sitten meillä vaihtui toi venttiilikoneisto huomattavasti. Eli siellä on nyt sitten M50 non-vanoksen noi nokkakehdot, jotka ottaa vastaan sitten sen 35 millisen paininkupin. Ja sitten meillä on kovat nostinpatruunat siellä hydraulisten tilalla. Ja muutenkin vähän modifioitu jakopään puolta. Eli jakopää meillä nyt koostuu tällä hetkellä sitten niin, että meillä on ensinnäkin ne nokka-aihiot, niin ne ei ole tuplavanoksen, vaan ne on sinkkuvanoksen. Ja siihen syynä oli se, että jos ette tiedä, niin tuplavanosmoottorin nokka-akselit on kokonaan ontot. Eli Bemarin nokishan nyt ihan normaalistikin on se, että niistähän näkee läpi. Eli sieltä menee reikä keskeltä, mutta sitten näiden uudempien moottorien nokkien kohdalla on vielä semmoinen hauskuus, että ne on onttoja myös sieltä niin kuin profiilin sisältä, eli sieltä nokan sisältä. No sitähän ei pystytä silloin hiomaan. Kun se menee puhki tai siihen jää niin vähän aineesta, että se ei kestä se nokka. Niin sitä kautta meille tuli sitten vanhemman M50 sinkkuvanoksen kepit aihioksi, ja ne hiottiin. Ja
sitä kautta sitten meillä tosiaan muuttui suunnitelma single-vanokseksi. Mut sitten tossa erittäin hyvän ystäväni Saarimaan Samulin kanssa tehtiin viime viikonloppuna semmonen pieni ylimääräinen urakka tuon kannen kanssa, koska siinä niiden nokkien sovittamisen kohdalla tosiaan tuli vähän pieniä muuttujia matkaan. Elikkä siinä todettiin se ongelma niiden 33 millisten nostinkuppien kanssa. Elikkä kun me nostetaan sitä paininkuppia ylöspäin johtuen siitä, koska hiomisen jälkeen nokan perusympyrä pieneni todella paljon. Elikkä niihin jäi hirveän vähän perusympyrää, ja se tarkoitti käytännössä sitä, että ne nostinkuppikehdot piti avata, koska normaalistihan se on niin, että se nostin ei mahdu menemään sieltä. Mäpäs näytän oikein. Eli mä demonstroin tässä, mikä oli se ongelma meillä sen venttiilikoneiston kanssa, jota ei tulisi silloin, jos käytettäisiin esimerkiksi vaikka tehdasvalmisteisia virinokkia tai jostain pillettiaihiosta hiottuja, missä olisi sitten perusympyrä riittävän suuri. Eli nyt tässä kaikessa niin se avainsana oli se perusympyrän pieneneminen. Niin alunperinhän meillä oli semmoinen idea, jota käytetään maailmalla hyvinkin paljon. Eli tässä meillä on tämä 33 millinen normaali paininkuppi, hydraulinen. Niin sieltä saadaan purettua tämä hydraulipatruuna. Ja täältä hydraulipatruunan sisältä otetaan nämä jouset pois. Ja toi takaiskuventtiili, eli silloin meillä jää tähän käytännössä 2 metallista palikkaa. Niin Jenkkilästä tuolta Alien Engineeringiltä, niin sieltä saa tämmösiä shimmilevyjä. Ja niitä on niin kuin aina tämmönen setti, niin siinä on 025 ja 020 shimmejä. Ja ne shimmit laitettaisiin tänne patruunan sisälle. Ja sillä tehtäisiin venttiilivälys oikeaksi, ja silloin meillä olisi kovat nostimet. Mutta nyt tässä kohtaa meidän perusympyrä oli pienentynyt noin 4,5 milliä. Ja se aiheutti taas sitten semmoisen homman, että kun tää paininkuppihan normaalisti jää tänne alemmaksi ja nokkalaakeripukki olisi niin kuin tasapaksu, niin tässä nyt näet avatun, mikä piti tehdä. Eli avattiin toi niin, että tämä paininkuppi pääsee nousemaan täältä läpi. Mutta siinä kohtaa, kun meillä on tämä 3/3 painin, niin me huomattiin semmonen homma, että se nousi niin paljon ylös, että tämä alkoi keinumaan. Se nyt tuosta pikkusen näkee. Eli tämmönen pieni millin keinuminen, niin se aiheuttaa jo sen, että kun se nokka alkaa liipasemaan tätä alaspäin, niin sehän kääntää tätä vinoon, kun tämä pääsee kääntymään. Ja siinä kohtaa, kun se pääsee kääntymään, niin se saattaa veistää itsensä tuolta alahelmasta kiinni ja se halkaisee tämän kupin. Ja se ei ole nyt sitten niin kuin sellainen asia ollenkaan, mitä me halutaan. Niin siinä sunnuntaina sitten päivällä, kun tätä asiaa olin hetken pähkäillyt, niin sitten siinä kohtaa otettiin semmonen extempore homma, että mä lähdin tonne Alajärvelle. Samulin työ ja ruvettiin keksimään, että miten tää venttiilikoneisto rakennetaan, niin me päädyttiin sitten semmoiseen lopputulemaan, että otetaan ton vanhemman non-vanosmoottorin nokkakehdot ja sitten ne paininkupit, jotka on ne 3/5. Ja kiitoksia Pohjanmaan moottorikoneistamoon Ollikkalan Jussille taas kerran. Jussi muuten on hoitanut meillä nämä moottorin koneistukset nyt 2 vuonna ja voin erittäin lämpimästi suositella. Älyttömän tarkkaa ja hyvää työtä tekevä koneistamo. Niin Jussilta sattui löytymään sitten semmonen non-vanoksen kansi, mistä me saatiin sitten pika-aikataululla noin oikean kokoiset painimet ja sit mentiin sinne Samulin työ ja ruvettiin sitten urakoimaan. Ja Samulin kanssa tehtiin sitten sillä lailla, että tehtiin tämmöisillä jäykillä panoksilla. Eli siinä 3/5 kupissa on eri kokoinen toi nostinpesä. Se on 14 milliä halkasijaltansa, kun näissä on 11. Niin Samulilta löytyi tällaisia käteviä nastoja, jotka pystytään sitten hiomaan tai sorvaamaan oikeaan välykseen. Ja
sitten tehtiin niihin pukkeihin sama, eli porattiin auki noi pukit sillä lailla, että se paininkupi pääsee nousemaan ylöspäin ja todettiin siinä vaiheessa, että nyt meillä ei ole enää keinumisongelmaa. Ja sitten tehtiin nämä shimmaukset tai hiomiset, että saatiin venttiilin välykset kuntoon ja nyt meillä on sitten oikein vimpan päälle hyvä venttiilikoneisto. Ei tarvitse sen suhteen ruveta pelkäämään, että tulisi jotain ongelmaa. Et semmonen oli meidän nokkaprojekti. No sitten me ruvettiin miettimään siinä sitä asiaa, että mitä sen vanoksen kanssa tehdään ja päädyttiin sitten loppujen lopuksi siihen lopputulemaan, että toi nokkaprofiili, mikä meillä nyt on noissa uusissa nokissa, niin se ei enää ihan hirveästi tee mitään autuutta alkaa sen vanoksen kanssa leikkimään. Et meidän olisi pitänyt joka tapauksessa pienentää sitä liikerataa huomattavia määriä. No mä hommasin kyllä tuonne vanosyksikköön jo semmosen nailonista sorvatun holokin, millä me oltaisiin saatu puolitettua se, mutta sitten alettiin miettiä sitäkin asiaa, että ne nokat oli suunniteltu niin, että niillä ei enää käytetä muuta kuin kiinteää ajoitusta. Niin sitten me luovuttiin yhteistuumin tuosta vanoksesta kokonaan. Konenhan näyttää päälle päin tuplavanokselta, mutta molemmat vanosyksiköt on käytännössä pois käytöstä ja nokkapyörät on tai ketjupyörät on laitettu sillä lailla, että ne on ihan pulteilla puristettuna siellä niin, että ne ei liiku enää mihinkään ja ajoitus on kiinteä. Että tällä mennään nyt sitten tässä kohtaa ja katsellaan mitenkä tuo moottori alkaa rokkaamaan. Ja muuten siinä nyt ei ole viime vuoteen hirveätä muutosta, mitä nyt vähän värimaailma muuttuu erimoiseksi, että Caterpillarin keltainen on nyt unohdettu. Ja toivotaan, että saadaan tuolla moottorilla nyt sitten niin kuin luotettavuutta sille koko kaudelle ja ennen kaikkea sitä, että se on toistettava kone niin sanotusti, että ei tule sitten sitä ihmettelyä erinäisten asioiden kanssa. Viime vuodesta opittiin paljon ja niitä oppeja on nyt sitten sovellettu tähän. Loppujen lopuksi hyvin vähän mitään rakenteellista muutosta tarvittiin tehdä. Et meillähän oli viime syksynä, kun me purettiin se moottori, niin sieltä ei oikeastaan löytynyt mitään yllätystä, muuta kuin positiivisia yllätyksiä. Että runkolinja ja kiertokangelaakerit oli kaikki ihan siinä kunnossa, että ne olisi voinut edelleen laittaa tähänkin moottoriin, mutta ei me nyt tietenkään ruveta sitten vanhoilla laakerilla kasaamaan. Ja ei mitään viitteitä siitä, että runkolinja yrittäisi vääntyillä tai mitään muutakaan. Että sillä on hyvä lähteä eteenpäin niin kuin moottorin puolelta. Että. Niin kannesta tosiaan vielä jäi mainitsematta, eli siellähän on nyt venttiilit sitten kanssa vaihtunut. Eli siellä on Supertekin Inconel-venttiilit nyt sitten hoitamassa sitä hommaa. Ja sitten meillä on ne non-vanoksen tuplajouset MRT:n titaaniretskuilla, mitkä oli jo viime vuonna, niin samat systeemit on siinä kohtaa. Ja sitten sytkäpuoli, sehän muuttuu kans, eli viime vuonnahan meillä oli sekä vakkipuolasetuppi että sitten toi LS-puolasetuppi, eikä siinä mitään. LS-puolasetuppihan oli sinänsä ihan toimiva, mutta se, että ne puolat painaa paljon, niihin tulee johdot, emme tykkää ajatuksesta enää, niin nyt meille tulee sitten tämän M56 venttiilikopan mahdollistamana, niin nämä uudemmat Pemarin suorasytkäpuolat, koppipuolat, eli mitä käytetään nyt vaikka N54 ja melkein vissiin taitaa olla lähestulkoon kaikissa Pemarin koneissa tänä päivänä, niin possilaaset tämmöiset, jotka on tarkoitettu nimenomaan tähän kanteen ja tähän venttiilikoppaan, niin asennuksesta tulee siisti viimeistelty ja sitten me saadaan melkein mistä tahansa varaosaliikkeestä puolia, jos siltä tuntuu, että niitä tarvitsee jostain syystä lähteä vaihtelemaan. Vakkipuolethan sopii tähän venttiilikoppaan kyllä, mutta hyvin ahtaasti. Eli lähinnä siinä tuli ongelma sen kanssa, että vakkipuolan asento jää väkisinkin sen kaikista pisimmän mallin, niin se jäi niin kuin käytännössä aavistuksen näin vinoon, simuloidaan tällä.
Ja tämä aiheutti sitten sen, että se ei mennyt niin, että liitin olisi väistänyt seuraavaa, vaan se tuli niin lähelle tätä särmää tohon, että siihen ei sopinut enää se Vakkilaisen liitin kiinni. Ja mehän tehtiin se yksi sarja silloin sillä lailla, että me epoksivalettiin siihen Puolaan suoraan johdot. Ja se on taas sitten vähän semmonen, no tavallaan ihan kiva. Kiva, että siellä on deutsit sitten toisessa päässä ja näin, mutta se, että itse Puolan vaihtaminen vaatii aina varaosasarjan esimerkiksi ja näin. Niin ei haluttu sitten enää lähteä siihen. Ei kai siinä sen kummempaa. Öljyn suoratin jalka on sama kuin viime vuonna, eli siinä on toi jäähdyttimen lähdet on tossa kannes ja öljyn lämpöanturi on tuossa ja öljyn paineanturi tulee tosta kans ja sitten toi ahtimen paine, öljyn painemeno lähtee tosta suoratin kotelon kannesta. En mä muuta keksi. Varmaan unohtui jotain, mutta ei nyt mitään oleellista. Nyt suunnilleen tällaisella moottorilla me nyt koitellaan sitten seuraavaksi mennä asioissa eteenpäin.